Sitten oli Podcast Heaven. Joo. Tämä oli itse asiassa, tämä oli generaattorijuttu. Niin olikin, joo. Sen mä muistan nyt. Mä mietin, että mikäköhän tuossa oli se tulokulma. Podcast Heaven. Taivas. Koska se olisi niin kuin silleen... Heaven tarkoittaa taivas. Niin. Niin. Ihan siis oikein se on, että se on niinku, ja sit seitan on saatana. Hello helvetti. Noit on kaikki noita tommosia englanninkielisiä sanoja, mitkä on myös silleen niinku... Niin se on suomennus. Niin, että ne tarkoittaa suomeksi myös jotain. Ja tommonen, yksi esimerkiksi hauska tommonen niinku englanninkielinen sana, mikä on niinku suomeksi kans joku sana, niin on esimerkiksi cock. Se on niinku, ei. Niko. Se on kyrpä ja se on kukko. Niko.